Ciao ja tervetuloa Skywarsien pariin. Koitetaan tällä kertaa saada 15 tykkäystä tälle videolle. Ja mä oon kuvannut nyt yhteensä 50 minuuttia, joten voitaisko me oikeasti saada tykkäyksiä. Ja mä en oo edes vielä päässyt kuvaamaan näitä videoita. Joten, joo. Nähdään pelin parissa. Just jäästi. Heippa! Ja tervetuloa tosiaan tänne ensimmäisen matsin pariin ja koitetaan voittaa tämä, koska emme tiedä. Mä oon nyt yrittänyt niin kauan jo, että menee vähän muti. Ja jos tehtäis vaikka niin, että mä pelaan tän ja ihan sama miten tää menee, niin tää menee YouTubeen ja niin menee nää kaikki muutkin. Miten ihan sama miten menee, niin menkö vaan. Ei jaksa kiinnostaa. Aha. Mä en saa niinku hittiä, mut se saa. Okei. Okay. Fair enough. Heippa! Tosta on vähän pidempi swiftnessi. Mennään tonne midiin. Tää saattais olla loottia. Mä en kyllä osaa yhtään sanoa, että onko. Okei, oli saa kapleja. Se menee. Ja joo. 5 pelaajaa enää elossa. Mä oon 1/5, jes. Tuolla on 2 pelaajaa. Koitan päästä tän toisen selkää pudottaa se ja tappaa toisessa treenalla. Oorekt! Nätti. Voi kikkeli, se meni hyvin. Toivottavasti tykkäsit ensimmäisestä matsista ja me nähdään seuraavan matsin parissa. Tosiaan tervetuloa toisen ja viimeisen matsin pariin. Tää ei tosiaan kovin hyvä idea kuvailla tätä vasta aamulla, kun tää pitäisi olla niinku tos kahden tunnin päästä, alle kahden tunnin päästä tubessa, joten mulla on kiire. Joo, sen takia mä kuvaan vain 2. Koska ei oo oikein onnistunut, koska hei suomalaiset, jos te haluatte videoita, niin lopettakaa nyt jumalauta se targettaaminen. Hyvin häiritsevää. Ois muuten tullut parikin hyvää Hunger Games-videota. Mut ei. Mut ei. Joten ei sitten. Ja hei! Tervetuloa tosiaan videon pariin. Jos yhtään nautitte, niin heittäkää tykkäystä ja laittakaa kanava. Koska tää on ollut turhauttavin videosessio ikinä. Tai kuvaussessio ikinä. Oikeesti. Okei, täällä on joku knockback tässä miäks. Ja nyt se voi vetää speedillä. Jos vaikka putoisit. Okei! Okei, joku pingi vähän kusee. That being me. Mut joo. Oo! Strength kill. Okei, mua koittaa cleanata. Tää ei hyvä. Ei hyvä, ei hyvä. Ei tosiaankaan hyvä. Voi kumpi parempi. Tää on. Okei, meitä on 2 enää. Minä väistää. Se on vippi. Tai vippi plus. Sharpi. Okei, okay, noni. Let's go. Oh, yes! Ei! Yes! Noni, GG! Toivottavasti tykkäsit, jos tykkäsit, heittäkää tykkäys, tilatkaa kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Me nähdään seuraavassa videossa, se olisi ihanasti. Ciao!